Nopeasti tulee Ilves paineen alta, tulee hyvän näköiseen hyökkäykseen, pikkuhöpötykset siinä ja loistopaikan pelaa vielä siinä Ilves itselleen ja siinä oli jälleen maali lähellä. Se on Bori ja Bori kääntää. Jos ei onnistunut ensin, niin nyt onnistuu Erik Bori, joka oli jo loistopaikassa, tuli upeasti sieltä ja kääntää siitä Ilveksen 1-0 johtoon. Erik Bori, kauden 3. maali Erik Borille. Hän oli jo loistavassa paikassa ennen tätä maalia. Teki itselleen upeasti siinä maalipaikan ja erinomaista tunnelmaa juuri tällä hetkellä, kun Tappara pitää kiekkoa alueella ja paikka tulee Pavlatilta, erinomainen venytys tilanteessa. Pääsee Halloran kiekkoon ja sitten nopeat jalat liikkeelle. Halloran tulee, takana on Tanus. Tanus, hyvät muuvit, uutta paikkaa tarjolla, ei pysty kuitenkaan Rystyltä jatkamaan. Siinä oli Tanukselta hienot harhautukset tilanteissa. 2 kultakypärää vastakkain, Mäntykivi, Tanus pitää edelleen kiekon, pitää sitä jälleen taitavasti. Aika ajoin tämä Ilveksen ykkönen, tai niin sanottu ykkönen, Suomi Mäntykivi Löökkö saa kyllä hyvin peliä sinne Tapparan päätyyn. Edelleen kiekkoon, nyt Löökke levitys. Sitten keskelle ja siitä on sitten jäänpinnassa Latvala, Ilves-pelaaja, se tietää Tapparalle jälleen kakkosta tilanteessa. Mäntykivelle uudestaan, edelleen Ilves pitää kiekon viivaan, Löökke pelaa viivaan. Freeman vaihtaa toiselle puolelle, Mäntykivi ja Ilveksen pakkopeliä tässä pelataan. Tämä syöttö menee läpi tuosta maali edustalta viivaan. Freeman kääntää Mäntykivelle, poikittaisyöttö Löökkelle. Hän pelaa ilman mailaa tässä ja edelleen Ilves pitää ja Tappara seisoo siinä omalla alueellaan. Ilves pyörittää, Ilves pitää kiekkoa, rangaistus tulossa Tapparalle. Erikoisen näköistä pelaamista ja Suomi. Mäntykivi ja Freeman ja Mäntykivi ja pelaa sinne maan edustalle Löökke ja edelleen tilanne jatkuu. Suomi katselee, Rauhala ilman mailaa, laukaus tulee ja tämä homma jatkuu, tämä polkka jatkuu, johan on melkoista meininkiä. Eipä tällaistäkään ole vähän aikaa nähty ja taas nähdään Löökke kiekossa ja Tapparalle rangaistus tulossa. Edelleen Freeman ei saa Tappara kiekkoa pois, nyt tulee laukaus ja se pomppaa yli. Mitä siinä meni? 2,5 minuuttia, lähes 3 minuuttia. Ilves piti Tapparan alueella kiekkoa ja Rauhala koko ajan ilman mailaa siellä. Ja Tappara selvisi tästä tilanteesta, rangaistus toki heille tulossa. O'Leary väliin ja O'Leary lyö kiekon Tapparan alueelle. Metsola pysäyttää, Brigley hakee. Molemmat joukkueet aivan näillä näppimillä tasalukuiset. Kempe. Nyberg ahdistaa laidassa. Kiekko pysyy Tapparalla. Brigley kääntää. Vielä olisi aika. Nyt on paikka! Ja nyt se menee! Se Halloran osuu nyt! Poikittaisyöttö on upea ja Halloran vetää ykkösellä. Ja nyt se onnistuu. Nick Halloran on ollut paikka. Nyt menee! Ja Tappara tulee tasoihin. Täällä alkaa tutut säveleet ja Nokia-areenalla raikaa, kun Nick Halloran paukuttaa Tapparan tasoihin. Sitten kääntö toiselle puolelle, siihen ehtii ensimmäisenä nyt Mustonen tilanteeseen. Tanus ja kiekkoa viivaa, laukaus tulee, se pysyy Tapparalla, kiekko edelleen. Nyt pommittaa, Tuulola pommittaa ja Tappara iskee toisen. Nyt suhahtaa ja Joni Tuulola täräyttää. Näin nämä tilanteet vaihtuvat. Joni Tuulola ja Tappara on tullut rinnalle ja samalla pyyhkäisee pilkun päälle ja menee ohi. Mailallaan joko tullaan, ei vielä. Tulenko? Ei tule vielä. Nyt olisi paikka tulla ja nyt tulee Pavlat pois. Ilves ottaa 6. kenttäpelaajan. Klingberg tulee kiekon kanssa. Kiertää Tapparan maalia ja pelataan paikkaa ja laukaus! Ja siellähän se on! Hei hulinaa! Lukemat 2-2. 1-0-4 jäljellä, kun Ilves iskee tasoituksen 2-2. Michael O'Leary. Ja tämä maistuu varmasti, on nimittäin tämän kauden avausmaali Michael O'Learylle. 4. peliin Michael O'Leary. Ja kello käy, pari minuuttia menty jatkoaikaa. Bori alakertaan, Meskanen. Levitys toiselle puolelle.
ja Ilves vauhtiin. Tyhjät pois keskialueelta, Meskanen olisi mukana, pudotus kuitenkin Mäntykivelle, Mäntykivi tulee siitä tontille ja ratkaisee, ampuu ylähyllylle, Matias Mäntykivi on tämän ottelun ykkösaamu, lopulta iskee ratkaisun Ilvekselle ja niin tämä homma päättyy, kun jatkoaikaa jää jäljelle 2.34 hyvästä vauhdista Mäntykivi, joka on ollut tällä kaudella erinomaisessa iskussa, ottaa sankarin viitan ja iskee tästä komeasti Ilveksen jatkoaikavoittoon.